كان إن السودري ثمان حبة محمد ها على وصل ايوه واقر إلا 6 دول جونا halkii ma wada waajurana internet ugu leeyahay digaag Soomaali Nasra sal ka duwaya ya Tai meni itse asiassa liian aikaisin meillä etelässä. Mä nyt se tosi hyvä paikka, ihan lähelle se loppujen lopuksi. Salam alaikum. Tatabu. Ini an. Thank you very much for all the help. Yeah. Thank you, picture. Well, I'm talking to. What's me? لحظة الأفصل بوقات ربطي أفصل كم كي تلفزيون كلا جدين لهوا يا recording of very simple and سمينه يا ها فيديو واي it's not صور ما يا هاي so okay But you will get the new title. The camera will get another familiar that you have the last one of the Swat. How many years did you attend? Is it called 35? Can you give me an idea of statistics? We get an appeal usually that they have to go to the library or books. How is that message? Where do you get it? Well, I think it's going very well. Very well, right? Yeah. Now I see more and more parents there. The shelter, the summer homes, and fathers with their children, mothers with their children. I'm makes me very happy. Thank you very much for passing. Next year it will be possible. Yeah, hopefully, yeah. And I prefer personally pass the library and this library. Not too many again. I became familiar with these two libraries. So a lot of permanent staff on those two libraries, respectively. I thank you very much for all the help you give. الرحمن واحد كم تاني لو قابيها إن تبدل شركات إسكانسر لا اللي جلسوا دياري سنة لابد جورات جورمين سنة كيف أمور سكان كل مثلا كنا عم بلاوني سنة كبار شنطي شو أنا قبل لاوني مركوور رئيس مجالنا هلسنك مجال مدرسة ودن كفيلا إلا سنة هذا نوع سنة كسديدات هي أنا ودن بندق بوقت وحن إيه كرنا hooyadii bandhigii buugaagta diaspora taasandhig maxay inoo qabsamay 8 sano wallahi wax badan inoo qabsoomay oo maalinta ka sii dambaysa waxa lagu soo bandhigaa taatalla cusub qorayaashani oo sii bataan kuwa localka iyo kuwa dibadda ka yimaadaba waxyaalo badan inoo qabsoomay mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inta sii ka badan insha Allah historian. Same in English, also welcome and so on. I think most of the speeches are probably in
I don't know which language, but we see, no problem. And I say welcome. For my part, Cello Library. I'm the chief in Cello Library. Suparvanaksan. Malinwanaksan. I always okay. Malinwanaksan, not Suparvanaksan. It's already gone. So, yes. Suparvanaksan ja sit mä osaan vaan Navargalio and so on. Ja nyt eli meillä on konferenssier, eli tämän tilaisuuden juontajan Ali Abdirahman. Maalin wanaagsan kusoo dhawaada bandhigeennii buugaagta Soomaaliyeed ee sanadlaha ahaa. Bandhigana taariikhiyan wuxuu soo bilowday sanadkii 2005 wuxuuna ka bilowday markii ugu horeyso magaalada Helsinki caasimadda Finland. Ilaa iyo iminkana wuu socdaa. Bandhigii waa sanadkii 8aad. waxaan dhihi karnaa bandhigan waa hooyada bandhigyada diaspora. bandhigeennii markii 2005 wixii ka dambeeyay ay qolooyinka kalena ee bandhigyadan oo kale ay sameeyaan. marka waxaan dhihi karnaa waa hooyadii bandhiga. bandhigan sanad kasii dambeysaba horumar ayuu sameeyaa oo sanadkan waxaa arkaysaan iyadoo aan soo bandhignay muxuu ahaa buugaag cusub shirkadda Scanso Publisher ee macna qaabisay. anoo hadalkayga hadda aan rabo inaan soo koobo waxaan rabaa wax yar inaan luqadda Finishka kusii sheego si Finishka ayagana ay u fahmaan. Soomaali kultuur meesoo diyaarisataan nudiyo yo kaadhegsanan kerab meesoo tarkood soonteeda Soomaalilaysan Soomaali kiirisan kiriyaasuun tar yoina koska kirjastojen kautta se on kaikkien helposti käytettävissä. Eli mä sanon teille tervetuloa messulle. Ja mä annan nyt puhelimen Mr. Jorma Linden, opetusministeri. Joo, hyvää iltapäivää arvoisat somalikulttuurimessujen osanottajat. Olen täällä opetus- ja kulttuuriministeriöstä ja tervehtimässä tätä tapahtumaa myös kulttuuri- ja urheiluministeri Paavo Arhinmäen puolesta. I will greet this Somali Culture Fair on behalf of the Minister of Culture and Sport, Mr. Paavo Arhinmäki, and I will speak in Finnish, which is my native language. Tämä nykyinen hallitus toimii määrätietoisesti rasismia ja muukalaisvihamielisyyttä vastaan. Tavoitteemme on suvaitseva, turvallinen, moniarvoinen Suomi. Hallitusohjelmassa todetaan, maahanmuuttajat ovat pysyvä ja tervetullut osa suomalaista yhteiskuntaa. Aivan. Olemme täällä Sellon kauppakeskuksen kirjastossa ja kirjastot on mitä luontevin foorumi, missä näitä hallitusohjelman tavoitteita voi toteuttaa. Tämä kirjasto varsinkin on kansalaisten olohuone ja kohtaamispaikka. Kaikenlaisen eriarvoisuuden ja syrjäytymisen ehkäisemisessä kirjastoilla on paljon tehtävää. Ja maahanmuuttajien kotouttumisen edistäminen on asia, joka koskee paitsi kirjastoa, niin koko opetus- ja kulttuuriministeriön toimialaa, jossa on paljon keinoja, myönteisiä keinoja käytettävänä tässä, muun muassa liikunnassa ja nuorisotyössä. Hyvät kuulijat, no te tiedätte varmaan paljon paremmin, että mitkä on somalialaisen sanataiteen historia, kiinnostava historia ja sen tausta suullisessa perinteessä, runonlausunnossa ja miten tuota kulttuuria vuosisatojen ajan on jaettu ja tallennettu perinteisin keinoin. Kirjallinen kulttuuri on aika nuorta ja varsinkin tämä latinalaisen kirjaimiston käyttöönotto vasta joitakin vuosikymmeniä sitten. Se on tietenkin merkittävä käännekohta somalialaisen kirjallisuuden kehitykselle. Ja moderni kirjallisuus somalian kielellä leviää ja kehittyy enemmän Somalian ulkopuolella, niin kuin täällä Suomessa. Jokaisella
kansalla on oikeus omaan kieleensä ja kirjallisuuteensa. Somalialaisten kohdalla tämän kulttuurisen oikeuden toteutuminen on poikkeuksellisen haastavaa. Jatkuvien sisällissotien runteleman maan vaikeissa olosuhteissa kulttuuri- ja taidemuotojen ylläpitäminen on todella vaikeaa. Ja Somalian ulkopuolella elävä somalialaisväestö taas asuu hajallaan monen maan alueella. Mutta tärkeää on myös kirjastojen apu messujen toteuttamiseen. Omakielisellä kirjallisuudella on tärkeä merkitys erityisesti lasten mahdollisuudessa oppia ja ylläpitää perheensä kieltä ja kulttuuria suomen kielen oppimisen rinnalla. Toivon, että nämä messut rohkaisevat Suomessa asuvia somalialaisia käyttämään ja kehittämään kieltään myös kirjallisessa muodossa ja siirtämään kirjoitettua somaliaa uusille sukupolville. Arvoisa yleisö, taide ja kulttuuri ovat ihmisenä olemisen välttämättömiä perusasioita. Se todetaan hallituksen ohjelmassakin. Kulttuurilla on keskeinen asema yhteiskuntaa rakennettaessa ja taiteen ja kulttuurin luova vaikutus säteilee elämän kaikille aloille. Tämä koskee yhtä hyvin myös somalialaista kulttuuria ja taidetta. Toivotan somalikulttuurimessuille mitä parhainta menestystä nyt ja jatkossa. Kiitos teille kaikille.